semmosia messuja on, missä ei ole aina PHL-osasta täällä. Haulikko kerhoa joka paikassa. Kyllä, kyllä. Ei arvoa. Hyvä. Hyvä. It's a little bit difficult, but I hope someday I get to do the real thing, but this is a good good exercise. Kohtaan kuljeta koko ajan. Pam, pam. No niin, nyt siellä kymmenes vuosi täällä ollaan messuilemassa täällä samalla paikallakin suunnilleen, ja ollaan sen takia aina käydään täällä messuille, että tehdään tutuksi lajiamme, ja yhteistyökumppanitkin tykkää, että ne näkyy tällaisessa messuissa, missä käy 450 000 ihmistä. Tämä on tärkein paikka meille, ja jaetaan meidän uutta vuosikirjaa, mikä on aivan loistava kanssa. It's an excellent edition. I really like it. We are here mentioned four times. It couldn't be better. So amazing stuff. Thank you very much. Nyt tuli jommas kummas pömpelistä. Hyvä! Uudet laitteet olet nyt saanut laitettua. Sulla on uusi lasersotti. Joo, meidän pitää ottaa kilpailu. Kyllä me sinut pöllytään sen tietenkin. Yes. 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 Yes.